päätösratkaisut käydään Hartolan ja Heinolan maisemissa ensi lauantaina. Heinolan urheiluautoiden järjestämä ralli starttaa kello 11. Neste Jari-Pekka Hartolasta. Siellä on myös huolto kolmen erikoiskokeen jälkeen sekä maalijuhlallisuudet noin kello 17 alkaa. Cup-mestaruuksista käydään vielä kovaa kisaa. Nuottiluokassa Peetu Patajoki ja Joonas Lindroos ovat tasapisteissä ja Markus Hellström 4 pinnaa perässä. Nelivetoisissa Mikko Alatalkkari johtaa 11 pisteellä, kun Mikko Lehti on kakkosena. Yleisessä luokassa hallitseva mestari Jonni Ruottunen on vahvimmin hakemassa mestaruutta. Kristian Kärpänen sarja kakkosena ja pinnan päässä Jani Laaksonen. Senioreissa Veli Kukkonen johtaa sarjaa. Junioreissa Aki Alavarvi ja Ville Karjalainen ainakin taistelevat mestaruudesta. F-rallitrofin kärjessä päätöskisaan lähtee Markus Latvanen. Nyt päästään. Mene. Joo, ja vasenta. Hyvä. Nyt keskitytään omaan ajoon.